Morjesta sen nyt. Ei ihme, että toi jo tos, kun mä teen nää peräkkäin. Ja nyt mä ajattelin tehdä tätä Happy Wheelsia vähän lisää. Tapanne. Everyday. Joo, ja nyt mä ajattelin pelata tätä tasoa, kun tää on niin hauska, kun ne tekee tommosia vitun hauskoja liikkeitä. Tietääks noin muuten, että sä voit vaan tehdä 10 minuuttia noin? No, ei tiedä. No niin, nyt saitte tietää. Paitsi jos te, kun te tiedätte, että mä teen Bandicamin videoita, jos teillä on Bandicam, niin sit tiedätte. Kattokaa, niin se vaan pumppii tuolla noin se lapsi. No milleen se voi, eikö sä ikin voi enää tehdä tunnikestäviä? Häh? Kattokaa, mä oon Indian se Jones. Mä halusin olla Santa. Mä haluan olla Santa. Sä voit tykkäsee siitä mahaa. Kaatuuko? Siitä tapahtuu jännästi, kun joulupukki tappaa. Joo, tiedän. Näytit mun vähän. Niin. Ei me ihan peräkkäin pelaa. Me ollaan jotain varmaan joku 5 minuuttia pelattu tässä ilmakuvalle. Oi no, Chuck Norris. Fuck Norris. Norris vai Norris? Norris. Olen sama kuin Ei, katsotaan se cat, missä se on. Se toinen käsi. Heitellään yhdellä kädellä. En mä voi pelata. Miksi toi on vielä mun miekka? Ottaaks toi ihan 2 metriä kerralla? Ei nyt toi vei melkein taas mun miekka. Ui, mä haluan olla ninja. Ja mä olen ninja. Miksi aina näin tolleen? Miksi toi aina vie mun miekat? Se kuuluu. Minäkin on. Nyt tapat se ihan ensimmäinen. Paitsi toi. Toi pitää eikä. No, vähän vaikea tehdä se ensimmäiseksi. Mut sä otit noin eka kerralla? En mä voi tietää. Älä vie mun miekkoja! Senkin paska. Paska. Mistä lempunolla on 4? Sitä naurattaa ei kirjoittanut. Tykeisä surkeet videoita. No niin, tehdään kyllä mäkin. Mitä? Niin teet kyllä sinäkin. Itse teet. Et sä olis tehnytkin. No. Vai tehdään hetkeä teet. Niin munkaan. Katsokaa nyt se ei oo tullut noin tanssia. Ja muenokaa. Tämä. Nyt tavataan Santa. Ei lähelläkään. Se on ES. Onks mä sitä mikin edes? Mä oon. Mäkin. Onks ikinä muuta katoitko sä sen video mukana? Ei vaan tuolta aikajanalta. Katoitko? Joo. Onko sä laittanut sinne? Olo. Minkä? Se Eurosuperstar. Ui. Hyvä sauna juoma. Hei. Jes, mä oon Chuck Norris. Kun mä oon joulupukki. Eikä luola. Katsokaa sitä joulupukkia. Miten sä voit olla joulupukki pian? Mitä vittua tapahtuu? No niin, nyt mä oon Ninja. Ninja poika. No niin, nyt toi pitäisi vielä lentää tohon. Tai tää lentää mieluummin. Lentäkää sinne niin. No ei se lennä. Alko mä oikein? Muuten, jos mä muistan, kun mä näytän teille vielä millaista verta tästä tulee. Vähän mogeet. No. Kai. Täyttänyt asetukset, kaikki se nyt tietää. Niin, paitsi jotkut tyhmän luulee, se on joku moodi tai joku. No, ei tehdä mitään moodia. Niin, mutta joku tyhmän luulee. Kattokaa tätä pukkiä. Siellä on piikkejä alla. Eikö toi räjähtää toi pukki aina? Ei. Yeah. Aina ennen vanhaa pukit ja räjähti. Ennen vanhaa ei edes ollut. Katsokaa, se lentää. Mä oon Ninja, kuules poika. Mä oon Ninja, kuules poika. Mä tunnen oikeestikin Emppu 04. Mäkin tunne. Se oli just tänään täällä vai mitä?
Niin. Oikeesti. Ei. No niin, pitäis ottaa tuo vielä tuolta selästä pois. Ei vaan. Ai, mun niskani. Mä voisin vielä elää. Mä haluun tappaa iteni ja mä pystyn hypätä tuon alas. Shift. Juu. Mitä? Miksä? Tuo yritti painaa zetaa. Kattokaa nyt mitä zetasta tapahtuu. Nyt se painaa, hei. Älä vittu. Tiesitkö se Leo? Lego, ettoi. Sä puhuu Lego. Mitä vitsi sä hummaat? Lego. No, sehän on Lego. Mä puhun Lego-tyypille. No vitsi, ton ei käyttäjä nimi, vaan se on Mr. Lego. Mut sitä kun saa sanoa Legoksi. En ole. Minä olen Mr. Sanoika? No okei. Minä olen Mr. Saapasjalka. Kissa! Ei. Saapasjalka pizza. Okei, mä oon vaan Mr. Kissa. Sanokaa vaan kissa. Kappi. Kattokaa tätä. Toi ratsastaa tuolla. Ihaha, heillä virnahtaa. Noniin. Sä laulat aivan väärin. Kuuluisi laulaa tälleen. Ihaha, heillä virnahtaa. Oi, nyt se ei vie mun miekkoja. Mei vai? Humu. Ei ainakaan kaikki. Ei ainakaan vienyt kaikki. Ne. Mitä kokso kerrallaan? Hei taakses. Hopeanuoli. Hopea miekka. Aha, oje, kuka hingi? Leo. Se sanoo Leo. Kiva nimi. Kattokaa! Oi! Ei pitää lopettaa video. Noniin, Marissa on se. Ei vielä! Muistakaa tykätä ja tilata. Ja seuraava episode kyllä tulee tai osaa. Tehdään muutetaan putkeen heti toinenkin. No okei. Noniin. Voidaan se on moro.